Täällä me ollaan taas, Teppo ja Shuka tuut yhdessä. Ovi on lukittu, mä tiedän sen koko ajan tietenkin. Ja, nyt on taas mikä on tämä tie? Siinä odottaa piku kaveri, miksi? Tämä on mun piku ja varmaan tarkoittaa, että täällä pitää pudottautua. Ai, siinä onkin ovi. Tuki. Joo. Jotenka. Mä edelleen ajattelen siitä saakelin ötökkä Lappi! What? Miten ensinnäkin sä pääsit tänne? Sulla ei ole sitä lippua. Lappua. Sillä on muuten vaikuttava kypärä. Oh. Well, fancy meeting you here. A true blessing that we should seek the same place and find ourselves standing here together. I've got the last of my brew. Let's have our own little toast with it. To my search, and to your duty, and to the joy that lies before us. Mitä te ottaa noita? All right then. Bottoms up. Ei se sanottu emoottia. Now, I'm off in search of the purging monument. Once I find it, everything will come back to me. Who I was, what I lived for. Elikkä onko tämä nyt se, mistä se perhana ötökkä puhuu? Terrible grudges I held. I don't know. I just have this feeling that that's the kind of man I was. Oh, don't hold against. Se on hyvä kirjaidea, mies, joka koittaa löytää itsensä. Muista itsensä. Kuitenkin se on tämmönen hirveä plot twist, eli koska Sigvard kuoli, niin toi on sitten se. Ja ainoa, minkä sen takia se ääni oli niin matalaa, oli sen panssarin takia. Joka jotenkin muunsen ääntä. Mikä venaa Sigbrau. Mitäs näit? Now, once I find it, mun tyyppi vaan liikkuu, vaikka mä en paininnut mitään. Oi. Niinku mä en sanonut emoottia. Mit vit? No, mitä emoottia sä oot saanut? Mä en saanut sen toast-emoottia, mulla on vaan tämä. Koska, niin. Koska se teki erilaisen, on. Se teki erilaisen toastin, se teki sen kun se seiso. Joo. Tuo oli se, mitä mä mietin silleen, mitä tuo on. Tuo ei näytä hyvältä. Hmm. Ainakin tuntuu, että niinku varmaan ehkä mennään sit sinne, kun tuo näyttää niinku omituiselta. No kun mä nyt mietin, että täällä on niin paljon, mä haluan niinku olla, käydä tää kaikki alla. Saa nähdä, mihin me päädytään niinku. Mut kun, me ei tiedä. Mut kun ei Dark Soulsin loppujen lopuksi ole niin useita alueita, mitä tutkittais niin tarkkaan. Joo, mä mistä mä sain kirousta? Miksi mä sain kirousta? Tuo kaveri antaa kirousta. Sen lähellä oleminen. Jep. Se on kirouksesta, kato nyt sieltä pinkkejä. Se on vähän niinku kirottu. Ai näin lähellä on jo, niin tulee sitä. No tää tulee olemaan kiva paikka. Onko niitä lisää Hollow katossa? Hollow Gem. Enpä tiedä. Niissä on vielä iso, aika iso alue, että milloin... Loppuvaikutus. Okei, toi selvästi peittaa meitä sisään. Joo, kannattaa odottaa, että se menee loppuun, koska... Ei, kun siis se odottaa, me lähdetään perään, mutta... Sillä varmaan, että se tulee joku rynnivä, jolla on kirous päällä, niin... Nyt se on jossain kulman takana justiinsa. Tai siinä. Ei, tässä on joku vielä. No. Ai vittu, okei, nyt se huomasi. Mä odotan, että se tulee sisään ja sit mä... Juoksin sen kimppuun ja listi. Plan executed. Enemy executed. Kuten sanoin. Ihan liian helppo näköistä. Mulle toi ääni oli sit, kun sä osuit siihen maahan. Se kierrätys ja se... Oho, nyt meni jotain rikki kyllä. Kuka se hyppää mun niskaan nytten tai kapuaa sieltä? Yllättäen ei ketään. Miksi niin paljon Hollow Gemejä? No varmaan, koska täällä on Hollow-tyyppejä, mutta... Joo. Nää mennään vaan, turhasetaan tähän yllä turhan paljon ylös. Nyt ne tulee, jos ne tulee. Okei, tää nyt on kyllä aika paljon avata olla. Siellä täältä tuli se kaveri. Mitä sulla on rinnässäs, kuulee nyt jotain? Hei! Älä sinä minua ignora! Saatana! No siis, mä oon aika varma, että suuri osa näistä vihollisista on oikeesti joko kuuroja tai sokeita. Nyt kyllä. Tuleeko sieltä joku sun kaveri? No... Seize the opportunity.
pahimmassa tapauksessa me menetetään 17 000 sieluun. Kuulin. Olisiko se hengitystä? Ei, kun noin nyt ähkimi vittu. Onko niin reikä rinnas, että... Oho. Sä oot... Taitava. Vauhdikas kaveri. Se ei oo mikään NPC, se on siis ihan vihollinen, Mielenkiintoinen kilpi. Tää on lohikäärme jätkä. No, toi reikä rinnassa, tietää. Näyttää aika pahalta. Voinko auttaa? Jossain. Voinko auttaa sen kanssa? Voinko täyttää sen? Jaa, taas tätä. Tulee... Elikkä se tekee ton kombon koko ajan loppuun. Ja sit se saa vaikka. Se meinaa sitä sun kilpees käyttää hän. Vähän myöhässä. Ringed Knighthood. Hieno riiteille, että sä sait sen hupun. Se tavara tipahti sen päästä. Tätä. Noita tyyppejä. Ja ne kantaa rengasta. Ring City. Sitähän se... Rengassymboliikkaa. Niin syvällistä symboliikkaa. Mikä helvetti. Okei, se on aika iso huppu. Would have ringed knights these knights gone. Abyss tainted black cloth with layer upon layer hiding their eyes. This was nothing less than an attempt to reveal that which the seal of fire has occluded. A subtle deviance of the gods' wishes. Aha, elikkä tää on täynnä tämmösiä pimeyden haluajia. Tämä on... Täällä pitäis olla varmaan. Onko se illusory bush? Se on vieläkin tulessa. Joo. Onhan roskarotakin koko ajan tulessa. No sinä. Sinä oot kirouskaveri. Sulla kavereita siellä? Ihan yksin on. Fucking loner. Lol, you have no friends. Ei ainakaan, kun minä olen täällä käynyt. Kaikki kuoli. Hui! Sinä olikin se. Nää on kyllä ihan jo tonttuja. Ai, hei. Läts! Onks teet vielä lisää tulossa? Come on! Se olisi kyllä parempi, jos ne niinku suoraan maahan pudotessa ottais ihan pienen määrän lämää. Sitä oli jo semmonen verran raskas niinku jymähdys siitä. Täällä on jotain. Mä en katso mut eteenpäin. Mikä tuo oli? Mikä sinä That's olet? That's a fucking Koopa. Mikä sinä olet? Mitä sun jaloilla tapahtuu? Toi on niinku jotain, mikä tyylistä vangitsee mun paikoilleen tai jotain vastaavaa. Ei. Varmasti. Mä en halua tietää. Voisin ottaa oikeastaan selvää, mutta se vaan jää. Mikä sinä olet? Mikä sun selässä on? Se on joku saatana kilpikonna. Nyt me ollaan takaisin perhana. We found the furries! Ne cosplayaa. No kun eihän kilpikonnalla ole turkkia. No, furrit kattaa kaikenlaiset eläimet. Kyllä. Kattaako? Ymmärtääkseni. Vittu, mä en tykkää. Okei. Okay. Vittu, ne seuraa. Tiettyyn pisteeseen kai. Ah, niin kun se ensin se kestää sitä, sitten kun se tostaa. Ei ylety! Joku toinenkin. Se on vahinko. Se on kivi. Se on kilpikonnaille. Se kilpikonnaille. Mä en saa tehty vahinkoa. Vittu, lopettakaa. Mä en tiedä mitä toi tekee. Se kippa ympäri. Okei, toi tekee vaan vahinkoa. Sinä sinä. Kato, se kilpikonnaille. Miten potkasta sitä? En vittu mene tuon lähelle. No, ennen kuin se spelli tulee päälle siihen. Jos ehkä... Ai se parantaa itseään. Sä oisit tehtynyt podcasta tosi esimerkiksi. Mä en usko, että podcast on se juttu, mitä tarvitsee. Kaikkea pitää kokeilla. Mä en oikein viiti, kun tuommoinen tulee. No siinä on erittäin hyviä aikaa. Tuossa vai loppuvaiheessa mä voisin koettaa ai. Okei, se vaan sakuttaa hyvä niin. Sehän voi kyllä no, tossa vaiheessa, kun se loppuu, niin sit mä voin toki... Noin. No niin. Mut kun en mä mee keskelle vahingoittavaa ympyrää ja rupee potkimaan. No siis jos se on vasta menossa. Niin, niin. Se on siinä joku sekuntia aikaa ihan hyvin. Sen jälkeen mä voin. Et nää on ihan oikeesti kilpikonnia. Okei, joo, kyllä tossa ehkä tossa voi. Tossa on ollut niin elämästi joo, aikaa. Joo, joo, mut kun tää kaikki... Teppo, me opitaan asioita tässä koko ajan nyt. Voisitko? Mä sen viimeistään neljännellä. Miks tässä on tämmönen keskijuttu? Jotta voisi... Tuohon päälle voi hypätä. Tuohonkin katto. Sitä olevina joku oikotie. Jaa.
Jaa. Se on semmoinen salainen juttu, joka triggeraa eventti, jossa yksi salainen vihollinen tulee esiin ja sit sä saat siitä 10 twinkling tai tänäkin. Tuossa on kerros. Eli siihen saa pitäis mennä, jotta siihen pääsis. Tuletko sä tänne? Sulla on isompi kilpi. Ja sulla on. Mielenkiintoinen ymmärrys siitä, missä me ollaan. Mut hei oikeesti, ootteks teille... Vittu. Hän on siellä. Keskoisessa kerroksessa. Kannattaisko mennä hakemaan niitä? No, mä katsoin mihin portaat vie. Mä luulen, että se seuraa, että mä oon nopeammin. Idas. Hei, mitäs? Mä en tiedä, miten mä sitten käyn. Au, nyt on osu. No joo. Nyt saakeli kilpparit, hei. Kuulostaa ihan kuin se olisi täällä. Mä ainakaan näyttää. No on se tossa. Elikkä, miten tuohon pääsit? Mitä pikkusen? Au. Ai jumala, mikä toi oli? Se ei ainakaan tuot hyppy, ymmärtääkseni. Joo, mut kun mä luulen, että se ei niinku roulannu eteenpäin edes. Se niinku jumittu siihen, niin justiinsa ihan kun siitä ei olisi kuulunut mennä eteenpäin. Mitä sä lopettaisit? Vittu. Ainakin on kissasarmus. Joo! Teenage Mutant Magic Turtles. Yes. Noista. Katsois, jos se olis niin kirveesi sen. Okei, se päätti levitoida vähän se. Mä en olisi uskonut, että tässä kattokruudussa pystyy hyppää mitään. Mä katsoin, että se oli niinku alempana kuin tämä kerros. Mä napsataan tämä vaan. Näkyy semmonen... Ja. Hei! Hei, missä sinä? Siellähän sinä. Joten onko tää keskikohta turvallinen vai? Hei! On vähän isompikin. Au! Aa, miten toi ei toiminut? Ja nyt tulee kombo. Ei tule kombo. Joo, sen liikkeet muuttuu. Mä en tarkoittanut tota tehdä, mutta... Mutta se toimii meidän edus. Okei! Näin! Paralleille! Olis kyllä hienoa, jos vaan tykännyt siihen reikään. Olis kyllä kiva, jos tästä oikeesti näkis niinku läpi. Se on kivaa CGI:tä. Ai. Heippa hei. Ei saanut mitään mielenkiintoista niistä. Näyttäis niin jotain illuusia seinältä, mutta no. Eteenpäin. Sitten. Seikö niin? Jeeeeee. Suonella. We are off. Tää ei oo yhtään epäilyttävää. Jee, yhtään epäilyttävää. Joo. Odotammeko, että... Mä taidan... Hei, mä en tiedä tätä aluetta, mä odotan. Miten sitten, että odotammeko, että he menevät tuosta ohi vai lähdemmekö sokeasti juoksemaan portaita ylös ja katsomaan, mihin onni vie meidät? Joo, ei todellakaan. Jos ne koittaa ajaa meitä ylöspäin ylhäällä, niin kuin... Dark Soulsissa ei ole hyviä vaihtoehtoja. Jos alhaalta tulee paskaa, ylhäällä odottaa paskaa. Herra Jumala meni siinä. Herrapa. Missä se kolmas? Tulee vähän joko jäljessä tai sitten... Sitten se jäi sinne. Vaikka jäljissä. Me voidaan mennä. No sinä et ollut kaukana. Mä en tykkää näistä tyypeistä. Nää on tullut mieleen just semmosia... Nää on vähän semmosia vaikeita ymmärtää. Ne on niinku hitaita jaatoksia. Jotka jatkuu. Ja kolmatta. Ja hälävä. Niin. No. Niillä on lahat lätsiä. Ai niitä tulee tämä. Nyt kaps ilmaa. Hui! Hyvin meni. Vittu, mä tiesin, mä oon väistänyt oikeaan aikaan. Wind up! Hui! Tiedän myös, että se menee seinien läpi varmasti. No, useat asiat menee, jos se on tarpeeksi pitkä. Ei, mä väistin väärää aikaa. Satana.
Ei, mä väistin. Mä oon aika... Mä oon vaikea sanoa, milloin se tekee murskausiskuja, milloin se vaan... Sä oot kyllä outo kaveri, mä en... Ah, toi on... Okei, okay, ei. Ei. Onko? Ei. Mä en vieläkään tiedä kaikkia näiden iskuja. Sitten tulee... Noin, nyt mä saan ajatuksen oikein. Noin. Tää vaan odottaa aina se ekstra sekunti. Jos kiva, jos niiden vatsa syttyis tulee... Mitä sä teet? Okei. Okay. Tarpeeksi sui isosta määrästä tukivaa. No, pimeyttä perhänä kaikkialla. Plups. Niiden pää on pimeyttä. Ihan pimeen nossa koko kaveri. Onks vielä alhaallakin? Kyllä mä tyyppi... Se on joku ikuinen juoksu siellä samassa kohdassa. Mitä tapahtuu? Mitä vittu se oli? Ah, siellä joku ylhäällä sanoi jotain taikoa. Gross kaveri! Mä kunnossa... Plats. Saatan noin kuupan tuupan siellä ja taikoo taikoja. Sitten toi tuli oikein tänään. Ai tuo! Ah, se vaan... Jaa... No? Tai... Vasamia heittely siellä. Vasamat on oikeastaan aika iso asia, tiiätsä? Oh, se ei välitä! Ne ei välitä! Sammalla hedelmä. Täällä on liian paljon paikkaa, minne mennä. Elikkä tästä voi pudottaa tuu kilpikamakin. Tää joo. Hetki, kuoliks se? Ei kuollut, kilpikonehemmo ei kuollut. Se on vähän levällään nyt. Se on kilpikone. Ah. Vähän. Samalla levällään. Sä tulit alas nopeesti! Mitä sinä teet? Mitäs vittua? No niin, back it up. Miks toi on tulossa tänne? Minne te olette kaikki matkalla? Ensinnäkin. Täällä on liian takaperin. Täällä on ihan liian monta paikkaa minne mennä. Mä tykkään. No ensin vaan. Siis takeraa välillä. Mä tykkään miten sen välillä se takeraa välillä ei. No putsataan nyt väylää ja katsotaan mihin. Okei. Okay. Tää valita. Täydellinen peli. Tää on aika. Ois edes vähän jatkuva sen sydämen silleen. Anna sinä läiskin sinua nyt hieman lisää. Täällä on niin moni paikka minne nyt mennä. Ja mulla on vaan yksi estusi. No. Kato nyt tätä, kaikki haarautuu jonnekin. Sinä siellä. Tiu. Kuka täällä on? Joku on tässä vai mitä? Anna täällä. Sun kaveri on täysin kunnossa. Oi, hän sai minut. Tule vain lähemmäs, ei hätää. Hän vain sai orgasmin. Okei. Okay. Okei. Okei. Joo. Okei. Okei. Mitäs tykkäsit siitä? Nyt saat... Miten se meni? Liuutaan vaan portaita ylöspäin, joo. Vittu! Näin tulee loputtomasti! Joten ylös! No, mutta, ikään kuin renderöity, mitä syvemmällä sä meet tonne alaspäin. Okei. Okay. Eli ei tuonne päin. Missä on se ovi, mistä me tultiin tuossa? Tässä Jee. Olisi joku välissä se, tai niin tämä paikka. Ai siinä, moi! Mä voisin sanoa, että yritin tota. Aha! Oli sinne. Nyt kuulkaas kaikki, voitteko te kertoa, mikä suunta on oikea? Oh, oi. No täällä me ei ollut. Ei ollut. Ja tämä paikka se on, tää on umpikuja tai jotain. No. Tuleeko ne sieltä? Eikä kun ne takaisin päin. Kun ne tulee tuolta, katsotaanko ne vaan? No, jos katsoo nyt tältä santeelta niinku... Se vartoo tuota. Niin just katsotaan tätä aluetta vähän. No katoonko ne pois? Jaa. Oi. Oi voi. Tämä on nyt se labyrintti kai. Täällä on joku muunkin tyyppi. Näin sen jo aiemmin, mutta täällä on jotain muuta. Täältä minä tulen. Tää on aika ahdas tila, mutta no, on ollut pahempissakin tiloissa. No niin, nyt sä teit jotain sillä. Hyvä, että mulla on kilpi yllä. Okei. Okay. Vittu. Clutch as fuck! Fucking show off. Ah, backstabbi. Kilpi vittuun. Tommonen pikku kilpi. Mullakin on isompi. Aina vittu se.
Hei! Oi! Tarkistetaan se eturauhanne. Ei nää on niin vaikeita. In the ring city, your anus will go as large as the crest on our chest. Hmm. Hyvä laventelia täällä. Onks toi laventelia? Joku semmonen. No, se näyttää ainakin siltä. Mikä on sen suomalainen nimi? Laventeli. Laventeli? Laventeli. Onko se oikeesti laventeli-sana? Joo. Se on lavender. Mutta sä kuulen... Kyllä. Niin sä et vaan sano tota, koska se on englanniksi lavender. Siis laventeli. Kyllä. Mä en ikinä muista kuulleeni sanaa laventeli. Sitä ei paljon käytetä, koska... No, laventeli. Mikä laventelissa on? Mä en mä tiedä, sitä ei kauheasti niin kai, kauhean monissa asioissa käytetä, koska... Kiva! Seeker of the Spurned. Mistäs sinä tulet? Meni tänne päin ja se tuli. Ei ole Emberi päällä? Ei ole Emberi päällä, se vaan tuli muuten vaan. Missä sinä olet? Joo, se tulee jostain. Tää on nyt silleen... Joo. Missä sinä olet? Odotat sä täällä vaan niin jossain kulman takana? Siellähän sinä. Elikkä sä vartioit tätä. Miksi sinä vartioit tätä? Hän on ansi. Seeker of Spurned, eikö kuulosta... Eikö toi siis kaveri, mikä oli Irritillissä? Seeker of Spurned. Toi jotenkin näyttää samalta kuin... Tuo ne samanlaiset aseet. Aa, koittaa... Okei, se saa prioriteetit. Vittu, nopea. Joo, tää on sama kaveri. Aa, vittu, mä oon huonompi tässä kuin sinä. No. No, tää ei oikein onnistu täällä. Voin käyttää... mitä? Meillä ei oo Emberiä! Ilmeisesti meillä on se päällä. Mitä vittu on glitchailua tää sitten jo? Mä en oo yhtään osaa väistää tota näköjään. Tai siis se on sen takia, koska se tuli tänne. Mä oon semmonen kettävä Seagrauta, mitä mä tehnyt niin? Omituista tosiaan. Ja se tulee takaisin vai? Joo. Kyllä me pitää kutsuta kaikki noin kaverit tuolta taas. No ei. Ei kaikki. No siinä matkalla sinne niin. Joo, no sinne matkalla jo. Matkalla joudutaan jo ehkä, jollei me vaan jostain ohi. Tosin mä en usko, että reikä rinnalta pääsee oikein hanee. Hiljaa. Perhana bugi. Mulla muka. Au! Mä torjuin. Vittu lopeta! Onks tää jakso nyt koulukiusaajat, kun kaikki vaan tyyniä? Ai niin, se on ylhäällä. Jos voisit kuolla... Oi joo, sä oot niin kuollut. Mä oon niin langennut tähän jo monta kertaa. En ole. Mutta ethän sinä ole langennut siihen kertaakaan, hei. Hei. Nyt jos... Mä en tiedä, mikä hyöty tuosta näkymistä olisi niinku tolla alueella, kun tuossa ei tipahtaa alas mihinkään. Nyt kyllä on pakko sanoa, että... Nämä pikkukaverit alkaa vähän kerheillä. Ja sieltä tulee ritaan. Ai niin, se oli oikeesti ritaan. Miks et sä syössyt tulta? Vähän. No, hei! Okay. Kiru! Ei, se oli vaan alunperin. Ups, sori, mä oon vähän niinku epätahdistetty. Okei, kiva. Tule sitä sitten tähän. Oi. Sä oot nopea. Minä en oo yhtä nopea. Mä en nyt oikein. Nyt on ihan epätahti. Jos... Okei, ei sitten. Mä luulin, mä sain backstab. Se ei välitä! Ok. Jos voisit vähentää ihan hieman. Elämästä se. Tantti skeili, wow, siinä on aikamoinen droppi. Seuraavaksi varmaan nuo isot kaverit droppaa pelkkiä Titanetsista läpeä sitten. Whee! Missä se sun toinen kaveri on, kun katolta pudottautuu? Siinähän sinä. Ask and you shall receive. On just sanomassa samaa. Nyt
täällä olit sinä. Täällä minä tulen. Eikö sun saisi päättää vielä? Sä et tehnyt sitä kilpikaan temppua. Onko sulla mitään päkkejä, jota sitä vätä? Nyt tuli katosta tai jotain sit kai. Mä iskis. En tiedä, pitääks mun listinä kaikki. Ei, kyllä se ritari tulis mun perään, se olis se rasittava. Mitä tapahtuu? Taipää. Eli iso alue. Oh. Luulisi olevan oikotie tai bonfire aika lähellä. Niin iso alue jossain toisessa reitissä, mitä me ei ote. Oikin mä oot siis. Tämä. Keskikierroksen kaveri. Tämä on kai se, mikä blokkas mut aiemmin. Oikin mä oot. Sä oot saanut kiihdytettyä kunnolla. Mä sitten vahti tänne, että ruvis. Mulla oli noin ketjut oli ne, mitkä blokkaas mun taimikin, koska ne blokkaa mut tässäkin! Hei, mä laskeudun suoraan siihen, kiva. Kato! Se vaan menettää sen vauhtinsa! Kun sun pitää just tota nyt kytkeä. Ei kun mä roolasin, mut se menettää vauhtinsa, vaikka reunalta se voi ihan hyvin hypätä ja saada pidettyä vauhtinsa. Tää on niinku joku yksi kohta, missä fysiikat toimii noin. Vittu saa. Loppu se saakeli. Ketjut! Täällä vaihdostaa ulos. Mä en jaksa enää. Joo. Mä en jaksa enää. Sit vaan ylöspäin. Tai no, se oli tosta näin. Onko pitkä se jatkaa tota? Se jatkaa sitä pitkään. Kuinka pitkään se jatkaa sitä? Se jatkaa sitä pitkään. Kuinka pitkään se jatkaa sitä? Ei näitä enää jatkaa. Vaikka olikin animaatio, niin silti periaatteessa väisti tuohon. Taas sieltä tuli. Jälki jatkuu, onko toi nyt se toinen kilpari kaveri? Ai, se ei ole kuollut. Kerännyt se. Se ei ole kuollut. Se oli varmaan vaan kun menee tonne paikkaan, niin sit siellä oli se. Saapuu tänne, niin se. Hei! Miten menee? Okei! Nättii temppui. Tää on vähän paha paikka tapella tietysti. Okei. Okei. Kiva. Cool story, bro. Sorry. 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 Saisin vähän aikaa itselleni. Mä voisin kyllä ottaa sen saakeli vaan miakan käyttöön, tai olisi kaikki paljon helpompaa. Tietämättä. Elikkä se tulee vaikka mulle jäljessä. No mut se ottaa sieltä. Aina toi tulee tolle. Mites sun mielessä se pois? Kiitos. Tää on niinku viimeisellä staminaa rippeillä se. Uhuh. Missä se sakee? Chill out. He's back. Noin. Se tuli. Se oli siellä fullman takana. Vaikka mulla ei ollut. Se on siellä. Emberiä. Ei se siellä. Niin juu, mut kun mä vähän kiersin silleen, että haluan. Mulla on ulottuvuutta vähän enemmän, tää on paljon helpompaa. Mä en tiennyt. Tää on raskas miekka kyllä tuo. Oi, mun on ne prioriteetit. Wow! Okei, mä luulin mä väijistän sen ajoissa, mutta ei kai sitten. Mielenkiintoista. Ei toi ees ollu niinku, toi oli vaan huonoa alkua kyllä. Ei toi mitenkään haastavaa oo. No. Kunhan on ulottuvuutta vähän enemmän. Tiedän, että aika on mitä on, mutta kyllä tässä nyt vielä. Pitäisikö meidän hankkia iso semmonen tikku, jolla vaan tökkiä kaikkea, niin ne ei voi yltää meihin. No se on käytännössä ihan ase. Niin. Olisiko ihan nössö, mutta se toimii. Ai sori, mä unohdan aina sut. Niin kun unohdan. Aina unohtamaan. Aina unohdan, että se on silleen, hei minä yritän lyödä sinua. Sä et kuollut. Tuhma. Kuolisit edes kunnolla. Tuhma, kuinka kehtasit elää? Siis... No mun äiti joskus sanoo niin...
Wow. Cool story, bruh. Mä en kuole niin helpoa. Oi, sä vaan jatkat. Saada vaan juosta näiden perään kilppareiden ohi, koska ainakin... Ne ainakin näyttää sit aikanaan... Vittu lopettavan. Aikanaan, huom. Niin. Oi vittu, sinä ja sun. Oh, sori. Nyt sinä, sori. Vittu, sä huidot pitkästi. Boy. Mä isken sun saatana kilven sivuun. Voisit kuolla minulle, että ei just se ei kuolla. Viimeisen hetken vittuilee. Viimeisen hetken vittuilee, en olisi voinut paremmin kuvailla asiaa. Hui! Vansai. Mä en tajua, mitä tapahtui äsken. Se otti just se jotenkin mun potkun sille erittäin hidastetusti. Joo, potku tulee aina semmoista ihan perkeleemoisia. Nyt syöksyt sinä tänne. Aika vauhdikasti näin kuten menee ottaa hommaa. Kyllä sä noin teet sittenkin. Sitä ei vaan huvittanut kai. Hei. Ne on aika selvästi klerikkejä. Mä nyt kattelin niiden vaatteita kunnolla ja sanoin, että ne on klerikkejä, joo. Näyttää aika hurjilta ja sitten tuo kivi niiden selässä saa näyttämään villieläimeltä. Eli olisiko ne meidät biistejä? Älä heitä. Täällä oli kai vielä yksi. Jep, täällä näin. Tulis se esiin. Mistäs? Ja sitten se ei vaan agronukkaa. Kutitta! Okay. Sitten. Sitten kivää kilpiä. Iske sun saatana kilven pois! Mulla riittää stamina! Nyt ei riitä. Anteeksi. Ui! Ei! Denied. Ja nyt, jos koitettais tätä kunnolla. Kerrankin. Millä kestää saapuu? Tulithan sinä. Vapareita! Oi vittu. Oi vittu. Minäkin rullaan. Elikkä sulla on prioriteetti-iskut ja mun pitää varoa sitä. Näköjään sä oot jotenkin nopeampi kuin kuitenkin. Oi vittu. Come on, lopeta. Ow. Okei. Okay. Mä oon vaan nyt jostain syystä erityisen typeränä tätä vastaan. Ainakin hyvä se, että pitää ladata tolleen aina. Lopeta. Iso putki. Se prioriteetit... Sillä on prioriteetit, mutta se iskee melkein yhtä nopea kuin minä. Mä luulin, että okei, joo, toi tuli niin hidastettuna. Mä en vaan nyt jostain syystä. Tää, niinku, tää koko rytmi on niinku ihan mua vastaan. Okei, okay. Mä vaan houkutan sen miakan iskuja ja sitten se on siinä. Tee se sun vitun kombo. Hei! Nyt jos vittu lopettaisit! Okei, mä vaan pyörin sun ympärille ja sit sä oot silleen ee. Sitten se hiilaa. Voi olla. Olisikin ihanaa. Ei haittaa. Ei haittaa. Jos sä tulisit päin, mä pystyn hoitamaan sut. Raskas isku. Taas tää frostbitea. Noin. Näkemiin. Hyvää yötä. Wolfring? Rosku. Wolfring? Mikä se on?
Miksi sillä on Wolfring? Black Witch? Wolfring suojaa Black Witch. Nyt kyllä vittuu kysymyksiä paljon. Wolfringin mä tiedän, se on Artoriaksen. Tää on 3. Ring associated with Abysswalker Artorias, one of the four knights of Gwyn, the First Lord, increases poise. Artorias had an unbendable will of steel and was unmatched with a greatsword. Kuulin ääniä. No. Mä tykkään. Näitä vaikka saa paljon otuksia. Miksi me saatiin Black Witch? Tänne varmaan kun noita kuollut. The purple head of the witch Zuli, who intended to seduce Alva, the Wayfarer. Alva's armor, muistitsä? Hetkinen, but eventually became his closest supporter, spending her entire life with him. The pointed head is a symbol of heretical magical crafts, and Zuli were hers with an unspoken but deep sense of pride. Pride. Alva. It's Alva. Niin Alva. Robert is sing of tales of the wandering knight Alva and his travels and of his involvement with the saint and the witch. Elikkä nyt me ainakin tiedetään noidasta. Mielenkiintoista. Onkohan me jostain se saintikin ehkä? He said that Zuli the witch, who was never loved nor loved another, experienced all manner of misfortune and yet in the end found her purpose in life. En tiedä, toi vaan tuo mulle mieleen sen meidän pikku noita waifun takas Wailing Shrinella. Ja miksi se Artoriaksen sormus plus 3? Jaa. Outoa meininkiä. Aika on. No. Otetaan sitten taas seuraavalla kerralla. Mä oon tuhlannut melkoisesti aikaa, mutta tämmöstä se vaan on, kun ei tiedä mitä on edessä Dark Soulsissa. Niin. No. Otan miekankin viimeinkin käyttöön, koska ne nyrkit vaan. Tarvitsen sitä ulottuvuutta. Heippa vaan! Yeah.